alaze sumu ya popa kodi pana kodi access de alaze yo tässä sleepy. Mitä ne ei olla otettu? Okei. Okay. No niin nyt. Okay. Joo, tässä on Slim Meal aina iloisella päällä, okei? Okay? Ei, totta noin. Tää on seuraava video, alright? Anna olla. Pöytä. Tää on uncut, okei? Okay? Me ei leikata mitään. Me ollaan vittu kovia ei, okei? Okay? No, hei. Tää jakso kertoo. Mitä sä oot olla XD LSD mielen tilas ilman LSD? Okei, elikkä homma toimii niin, että mä annan teille nyt tipsejä, nää rare tipsejä, mitä sä voit tietää, miltä tuntuu olla LSD, ilman että sä käytät LSD, ihan luonnollisilla tavalla, okei, okay? Natural, okei, okay, all natural XD LSD, you know what it is, käykää poista XD LSD.net, myös pipoi, tarroi, you know what it is, man, okei, okay. Elikkä homma toimii niin, että eka tapa on se, että sä pistät silmät kiinni, ja sitten pistät koukkuun nää sun sormen ja ihan vähäsen sä painat sun silmiin tähän näin. Ja sit sä alat nähdä, tiiätsä, kaikenlaisia värejä pikkuhiljaa ja kaikkea siistejä kuvioita ja muut. Sit sä menet ihan omiin maailmoihin. Seuraava juttu, mitä sä tulet itse hyvän olon, on se, että sä puhallat täysin monta kertaa, tiiätsä. Ja kun sä olis puoltamassa kynttilää pois metrin päästä. Kevyt olla, tiiätsä, sä niin tripes, nyt tulee hyvä olla. Tää on hyvä olla, tiiätsä, että 10 kertaa tolleen, tää on hyvä olla. Tiiätsä, se tuntuu sit, kun sulla on aikaa kertaa denssi sun huulessa, tiiätsä, 30 sekuntia, ja sit sen jälkeen sä oot tälleen, sä saat tän denssifiiliksen, alright. Seuraava juttu, mitä sä voit tripata, on vanha kunnon. Pyöri, tiiätsä, tälleen näin, sit näin, tiiätsä, vaan pyöri tälleen. Pyörät itse ihan sekaisin, tiiätsä. Sit sä vaan meet, tiiätsä, mukaan. Sä oot ihan sekaisin. Sä nouset, sä oon niin tripes, mukaan. Tiiätsä, kaikki vaan menee ylös alas, et enää tiedä, missä sä oot, tiiätsä. Tässä pyörii vaan, tää video vaan pyörii, 360, tiiätsä. Tää ehkä auttaa sua, tiiätsä, snowscopis, tiiätsä. Tää voi auttaa sua, mitä tapahtuu, Sit parhain tapa, mitä mä tiedän, mitä sä voit tripata luonnollisesti. Ja pientä esimakua saada, miltä tuntuu olla pieni annos psykedeelistä, niin mä suosittelen tekemään tämän videon lopussa olevan testin, minkä mä laitan tähän. Se kestää 2 minuuttia. Se voi tuntua vähän rankalta se minuutinkin kattominen, mutta se on se worthi. Kattokaa se loppuun, tehkää mitä siinä sanotaan. Se on tosi simppeli testi. Ja sen jälkeen, kun olette nähnyt sen, niin teidän tajunnat tulee räjähtää. Ja se on vaan esimaku. Se on vaan niinku, mitä niinku, ihan niinku, se on pieni raapasupinta siihen, mitä LSD tekee sulle. Mut hei, ei mitään, hei. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Ja jos te haluatte lisää tämän tyylisiä videoja, niin laittakaa kommenttia tai peukku ylös tai molempia, ihan sama. Ja me tullaan tähän asiaan myöhemmin takaisin. Lue ääneen tai päässäsi kaikki kirjaimet, mitä näet ruudulla. Älä tee virhettä. Katso nyt muualle ympärillesi.